Lähetystöneuvos Roope Jussila ulkoasiainministeriöstä. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Tämä on poliittinen puhe, niin kuin täällä on aikaisemminkin pidetty nyt poliittisia puheita, mutta tämä on kulttuuripoliittinen puhe. Ja tämä on kielipoliittinen puhe, ja tämä on palopuhe. Älkää kuitenkaan kutsuko palokuntaa. Ajattelin tässä julistaa suomen kielen ilosanomaa, mutta se kuulostaa aivan liian myönteiseltä, ja niinpä päätin julistaa suomen kielen surusanomaa. Minne menet suomen kieli? Maanko rakohon vai nousetko, riennätkö Euroopan unionin nosteessa arvoon arvaamattomaan? Miltä näyttää helsinkiläisen olo nykyisessä kieliympäristössä? Pieni ajankuva seuraa. Jessica Mähönen ja Kenneth Koikkalainen ovat jo 3. polven helsinkiläisiä. He asuvat yhdessä. Jessica haluaisi, että he menisivät naimisiin. Ajaisivat vaaleanpunaisella Cadillacilla, jonka takana lukisi Just Married. Jessica ja Kenneth, jonka nimi on KK, lempinimi siis, tapasivat Sub-TV:n chattisivun kautta, jonne Jessica tekstaili nimimerkillä Aivanna Love. Ja KK vuorostaan oli KK Boy. Livenä he näkivät toisensa East Body kuntosalilla, jossa innolla punnersivat kotimaisilla David Live Fitness kuntolaitteilla. Jessica piti erityisesti body stretchingistä, kun taas KK tietenkin, harrasti pasea ja spinningiä. TV:ssä Jessica ja KK mieliohjelma on suomalainen sarja Far Out. A-talkkia seurataan silloin tällöin ja Jessica pitää myös Sub-mobile-kamesista. Muutenkin Sub-TV tuntuu hänestä niin coolilta. Pariskunta ottaa innolla osaa helsinkiläisten rientoihin, kuten Fishing Happeningiin tai Shit Happens-kampanjaa. Varmaan muistatte, oli joka tolpassa luki tähän yhteen aikaan. Ensi kesänä on vuorossa Helsinki City Challenge-retkeily. Äskettäin Jessica innostui jopa Helsinki City Folklore Groupistakin, eli siis kansanperinneryhmästä. Nimi on kaukonäköisesti valittu, sillä jo nyt osa Helsingin kansanperinteestä on englanninkielistä. Katsokaapa vaikka keskustan pippalomainoksia. Ei niistä juuri suomen sanaa löydy. Sitä paitsi Jessican isä työskentelee Helsinki Metropolitan Development Companyssa, jossa suunnitellaan Helsingin seudun yhteistä tulevaisuutta, varmaankin englanninkielistä. Suomalaista elokuvista KK ja Jessica pitivät erityisesti Bad Luck Lovesta. Teatterissakin KK ja Jessica käyvät. Viime aikojen suosikeista ovat nähneet kappaleen I Love You, Yö Ari Perfect, Nav Hanke. Kauneuttaan Jessica hoitaa Beauty Miracles salongissa Ruoholahden kadulla. Vaikka KK mielestä Jessica on beautiful enough. Lasit Jessica hankki instrumentaariumista Life and Look. Hän lukee mielellään suomenkielistä Girls-lehteä, vaikka se onkin tarkoitettu hiukan nuoremmille. Jessica ja KK ovat melkoisia kulinaristeja. Usein he käyvät Turkish Kebab Roomissa ja joskus syövät kiinalaista ruokaa Dragon Innissä, Isolla Robertin kadulla. Sitä he ihmettelevät, että monissa kuppiloissa ruokalistojen väliotsakkeet ovat englanniksi, mutta itse ruokalajien nimet vain suomeksi. Eikö ole omituista? Vaan onhan maailmassa paljon muutakin ihmeellistä, kuten että Mannerheimintiellä on entisen suomalaisen Piekka-ravintolan paikalla nykyisin Chicos All American Bistro. Joskus he innostuvat nuorisopippaloihin käymään semmosissa. Yleensä ilta päättyy Nix Club Lady Moonissa, Open Until 4. Kerran kuussa käydään Hesperian One Nation, One Vaist, One Love bileissä
irroittelemassa kunnolla. Jessica shoppailee innolla Stokkalla. Vaatteet hän hankkii Onevausta, jonne tuntee olonsa tervetulleeksi. Lukehan ovessa Welcome, come in, tosin vain englanniksi. Hänestä Stockmannin bakerystä saa kätevästi pullaa ja Meals-osastolta pikaruokaa. Pienet snackit voi syödä basementissa olevassa kitsenissä. Uudesta outletista voi tehdä löytöjä. Jessica on töissä ison yhtiön telemarketingissa. Sen outbound sales-osastolla trainee henkilöjä. Eli itse asiassa puhelinmyyntiharjoittelijana. Iltaisin hän hakee opiskelurahaa Susis Cafeessa, joka kuuluu Suomen suurimpaan ravitsemusliike, hotelli, kioski ja myymäläketjuun, Open ketjuun, jonka värikkäät Open mainosvalot vilkkuvat pitkin Suomea, jopa metsissäkin. Open ketju on itse asiassa Opettajan ammattiliiton omistuksessa. Ja siinä suuri suomalainen maailmallinen yhtiö taas kehittymässä Nokian jatkoksi. Niin. Keikei opiskelee puolestaan IT-alaa Stadiassa aikomuksenaan hankkia Master of Science arvo ja ehkä päättyä Son Communication sille Double Interface Communication manageriksi. Keikei ja Jessica ovat päättäneet, että heidän muksuistaan tulee kunnon suomalaisia. Raskausaikana Jessica aikoo lukea Akuankkaa ääneen englanniksi joka päivä. Ja kuunnella paljon englanninkielisiä iskelmiä, ihan kuin presidentti Ahtisaari suositteli. Sitten kersapannaan englanninkieliseen lastentarhaan, sillä kuinka se muutoin voisi pärjätä suomalaisessa yhteiskunnassa. Jos esikoinen on poika, sen nimeksi tulee Tony. Keikei toivoo Tonyn pärjäävän aikanaan lentopallossa kuten isänsä. Keikein lempijoukkue on isku volley, joka on entinen Rantaperkiön isku. Hän käy säännöllisesti Finnair stadiumilla katselemassa jalkapalloa. Futisjoukkueista on hänestä paras FC Pelicans, entinen Lahden Reipas. Nimenmuutoksen jälkeen joukkueesta tuli selkeästi kansainvälisempi. Nyt löytyy FC-joukkueita pitkin Suomea. Keike ja Jessica kuuluvat Tavastia Golf and Country Clubiin. Se on niin hienoa. Sitä paitsi heille tulee suomenkielinen Finnish Golf Finland-lehtikin. Joskus he käyvät Mellunkylä Ski-klubin kanssa Pohjois-Karjalassa Future Freetimessä. Nuuksion metsissä he retkeilevät kauniaislaisen Sea and Mountain Adventures porukan kanssa. Hiukan heitä huvittaa suureille nimi, sillä ei Nuuksiossa vuoria löydy. Saati merta. Onneksi nimisentään on englantia. Pariamme kiehtoo ajatus melonnasta. Kangasalalaisen Free Heels, eli suomennettuna vapaat korot, tarkoittaa niitä kengän alla olevia asioita. Firman kokonaan suomalainen Free Heels Sea Aslak kajakki on ostohaaveissa. Sama yritys valmistaa myös Black Diamond Momentum yleisvaljaita, jos sellaisia tarvitsette. Jessican isoäiti tulee aina silloin Varpaisjärveltä käymään. Hän on vanhan kansan ihmisiä, eikä tahdo oikein tulla toimeen Helsingissä. Yleensä Jessica lähtee hänen kanssaan kaupungille tulkitsemaan kylttejä. Jos hän ei ehdi, hän antaa mummolle englanti-suomi-sanakirjan, jolla mummo pärjää kohtalaisesti. Mummo haikailee vanhoja hyviä aikoja, niin kuin kaikki mummot aina haikailevat. Hän haikailee aikoja, kun tunsi olonsa vielä kotoisen suomalaiseksi jopa Aleksanterin kadulla. Nyt siellä ollaan kuin Silja Serenadella. Ennen laivat olivat Vellamoja ja Aallottaria. Mummo on sitä mieltä, että turistista saattaisi olla jopa eksotisempaa laivan nimenä Ilmatar kuin Express Super Sea Cat. Yhdestä purkamainostakin mummo löysi peräti 2 ilmaisua, jotka eivät olleet englantia. 25 palaa ja 25 bitar. Jessican mielestä Mervin mummo on hiukan vanhanaikainen eikä ymmärrä nykymarkkinoista mitään, you know.
Jessikan ja Keikein lähiään suunnitelmissa on mennä tutustumaan Turku Skiense-parkkiin, jota Varsi Oh How Nice Suomi on viime päivänä mainostanut Helsingissä. Kuten tiedämme, Turkey Science Parkin mainoslause on kommunikation kulture content, eli suomeksi viestintä, kulttuuri, sisältö. Tämä näin Varpasjärven ja muillekin mummuille tiedoksi. Ei sen puoleen. Heurekastakin ystävillämme on vielä näkemättä Future Body-näyttely. Se on vielä auki siellä. Miksiköhän muuten Varsin Oh How Nice Suomen ensiperjantain tilaisuus on Latin Fridau? Miksi ei espanjaksi Viernes Latino? Minä vain kysyn. Tämä jatkuu vielä hetken, minä saan seuraavan sivun esille. Jessica ja Kei jatkavat elämäänsä tässä pikku Kvasi-Amerikassa enemmän ja vähemmän onnellisina, kuten me muutkin. Niinpä niin. Ja nyt seuraa se palopuheen puoli. Mitä on tapahtumassa tälle sulosointien sikermälle, kielellemme ja kulttuurillemme, jonka eest ovat esi-isät taistelleet? Sortovuosina käännettiin nimet suomeksi ja vielä 30-luvulla kieltä suomalaistettiin. Nyt on suunta toinen. Sitä todistavat lukemattomat englanninkieliset yritysnimet. Englanti on ehdottomasti tärkein kansainvälisen kanssakäymisen kieli, ja sitä on hyvä osata ja hyvin. Mutta tosiasia on, että syvimmät tunteensa ihminen kertoo äidinkielellään, ja jos ei sitä osaa kunnolla, ei ole edes kunnollista pohjaa, mille rakentaa vieran kielen oppiminen. Kulttuuri ja kieli ovat yhtä. Suomi on Suomi, isolla ja pienellä kirjaimella. Kieli muuttuu tietenkin. Suomestakin on valtaosa lainasanoja, niinhän on. Vaan saa nähdä, katoaako Suomi. Vaikka voihan olla niin, että loppujen lopuksi kaikki maailman kansat puhuvat huonoa englantia äidinkielenään, olisihan se maailmanlaajuisesti halvempaa. Vaan muistatteko, mitä tapahtui Baabelin tornille? Minä vain kysyn. Vaan rajansa kaikella. Tämä suuri kielikylpylä riittää. On vain jotenkin epäälyllistä, että suomalaiset opettavat kouluissa suomalaisille englanniksi. Ja suomalaisia tavaroita mainostetaan suomalaisille englanniksi. Ja Suomea koskevia tutkimuksia tehdään englanniksi. Ja sitten siihen lyhyt suomen kielen yhteenveto. Nykyään moni suomalainen tutkija ei julkaise juuri mitään suomeksi. Ja kohtapuoleen varmaan kaikki yliopistojen luonnetkin ovat englanniksi. Enää ei sen takia, että siellä saattaa olla pari ulkomaista opiskelijaa kuuntelemassa. Tietyillä aloilla suomen kieli köyhtyy, kun sitä ei vaivauduta enää käyttämään. Jos tätä kauhuskenaariota jatkaa, saattaa meitä odottaa englanninkielistynyt yläluokka, joka hoitaa suvereenisti suhteet Euroopan unioniin ja maailmalle. Näin Helsinki-päivänä minua erityisesti etoo se, että Helsingin kaupunkikin on lähtenyt mukaan leikkiin. Olettaa, että englanti aina vetoaa paremmin. Ei vetoa. Ei ainakaan minuun. Veronmaksajana vaadin, että kaupungin tapahtumilla tulee olla suomenkielinen ja myös mielellään ruotsinkielinen nimi. Ne ovat Suomen viralliset kielet. Mitenkähän asia oikein on lain kannalta? Ties vaikka perustuslain vastaisuus kukkisi. Katsokaapas Helsingin kaupunginmuseon kylttejä. Siinä lukee ylhäältä alaspäin Helsinki City Museum, Helsingfors Stadsmuseum, Helsingin kaupungin museo. Ajatustauko. Hiukan nurinkurista. Kyllä Suomen pitäisi olla Suomessa ensimmäisenä. No, avainasemassa on näin tavallisen ihmisen nähden mainosala. Mainostajilla on vakaa käsitystä, vain englanti myy. No ei ainakaan minulle. Jos ei sinullekaan, älä osta. Aina voi valita, meneekö Roihuvuoressa ruiskumestariin vai Villyspupiin. Hoitaako hiuksiaan happyhead salonissa vai tukkanuotassa. Valitseeko Fatserin I love oatmeal toastin vai oululaisen reilu paahtoleipää. Kun tarpeeksi moni osoittaa mieltään olemalla ostamatta, noudatamme markkinatalouden lakeja ja isokin kansainvälinen yritys taipuu. Sen ymmärtää, että kansainvälistyneellä suomalaisyhtiöllä on hyvä olla helposti eri kielin omaksuttava nimi, kuten Nokia ja Metso, vaan kyllä Marimekkokin on poika. Eksoottinen ja myyvä.
Sen sijaan vaikeampi ymmärtää, että huonekaluja siirtelee Furniture Installment Service. Turvaa hoitaa Finnish Protection Service ja leivän leipoo Veras Bakery. Minun tietääkseni rekisteröidyllä yrityksellä tulisi olla suomalainen nimi, jonka rinnalla saisi olla muita. Itse asiassa minä luin tämän Helsingin Sanomista. Aika joustava tulkinta muuten viranomaisilta, jos edellä mainittuja nimiä pidetään suomalaisina. Ajatelkaa, että vanhalla kunnon Lindström pesulallakin on nykyään englanninkielinen tunnuslause, jota en edes viitsi muistaa. Maahanmuuttajako varten. Oma ongelmansa on nimien ääntäminen. Ei osannut Elisan tyttö ääntää Lappon ja Jewelerin nimeä oikein. Jevellery sieltä tuli. Kuinkahan moni suomalainen osaa ääntää todella oikein Elisa Communications? Minä vain kysyn. Kömpelö nimihirviö. No, turha tutkainta vastaan on potkia, sanotaan, mutta kyllä tutkaintassa vastaan saa myös potkia. Tuntuu ainakin paremmalle, tietää tehneensä jotain. Huomasin muuten, että Pikku Huopalahdessa McDonaldsin pääkonttorin edessä valomainoksessa lukee auki, upeaa, wonderful, kaikkea ei ole menetetty, hallelujaa, yes!